Tervehdys on suurleuka täällä ja syksy on saapunut ja edennyt aika tanakasti. Se on lokakuun alkamassa ihan just ja vaivutaan synkkyyteen oluttestinkin merkeissä ja taas tämmöstä vähän tummempaa settiä. Pöhjala Baltic Porter Day 2022. 10% Imperial Baltic Porteri. Ja tää on jätetty Palo Santo puutynnyreissä tässä. Tässä me emme jossain puussa kuitenkin. Mutta ihan miten vaan, tää on tuota... Tää on mustaa kaljaa, karun näköistä tavaraa, on se hieno kyllä. Siis tää on tyylikäs, minä tykkään näistä Pöhjolan varsinkin tummien bissejen pullojen. Ja siis tosi hyvä, tää on hyvän näköinen, mutta että nää on myöskin, että ne nimenomaan ne pysyttelee näissä lasipulloissa, kuten kuuluu. Noi mehupisset pitääkin olla tölkis, mutta tämmönen kunnon tumma setti, niin lasipullossa ja sopivan kokoiseen annokseen. Joku 044 olisi vähän turhan iso tämmöiselle. Tämä 33 on hyvä annoskoko. Sieltä sitä alkaa virtaamaan. Ja porterille tyypillisesti ei ihan järjettömän paksua ja aika hyvää tuollaista pientä poreilua, mutta on se mustaa. On se aivan mustaa. Eihän siitä näin läpi laissinkaan. Mukava ohkainen kuoha. Jestas mikä tuoksu, voi että, mutta nyt on kova, nyt on kova sana. Tässähän on, tässä ei ilmeisesti ei ole lisätty mitään sen kummempaa makua, ei ole suklaata eikä chiliä eikä mitään muutakaan, vaan se on ihan perus, laadukas, puhdas, henkinen porteri. Tuoksus on Nokia ja jotain palannutta puuainesta, pientä hiilenskäikälettä. Hiili nyt ei sinänsä hirveästi haise miltään, mutta sellaista nokista meininkiä. Paahdetta. Ihan ohut. Todella ohut kahvi. Tää on aika mukavan lämpöistä. Pihalla on tällä hetkellä 9 astetta lämmintä ja tää on ollut siellä. Ja nyt hetken aikaa tässä sisällä. Täällähän sanotaan, että se olisi hyvä 12-16 asteena, niin reikkaanpa, että sen 12 asettuu. Ja varsinkin nyt, kun tää on tässä kätösessä lämpiämässä. Onpa hyvä. Mukava pieni makeus tulee heti alkuun, mutta ei yhtään liikaa. Sitten joo, ensimmäinen hallitseva tekijä on makeus. Se on ihan eka asia, minkä tästä maistaa. Mutta se ei ole ollenkaan liiallinen, vaan se on sellainen, joka toivottaa oluen hyvinkin tervetulleeksi suuverkkiin. Ja sitten tulee puhdasta, erittäin puhdasta, erittäin perinteistä perusporteria. Ei siis mitään ransporteria, vaan kaljaa. Vähän savua, ihan pieni, todella ohut salmiakki, paahdetta. Vahvaa, todella vahvaa, väkevää, mustaa kahvia, mutta ainoastaan ihan vähän, että sen just jos tunnistaa, joten se maku ei ole hallitseva, mutta huomaa, että se olisi tosi vahvaa, jos se olisi sitä itseänsä. Ai, että se on hyvän näköinen, siis tämä on ihan pikimusta, aivan musta kali. Hyvän makunen, ei ärhäköi puolia. Joskushan näissä on, varsinkin maun loppuosassa tulee semmoinen katkero ja semmoinen väkevyys. Tässä ei ole sellaista laisinkaan, tämä on kokonaisvaltaisesti hyvin pehmeä. Makeutta löytyy myös loppuun asti, mutta se ei ole yhtään häiritsevä. Jotkut on myös sen verran makeita, että ne ei oikein uppoa, mutta tässä ei ole sellaista tunnelmaa. Suuhun jää todella mukava paahteinen maku. Raskaudessaan tämä on hyvin kevyt. Ja 10%, tässä ei ole alkoholin mausta pienintäkään vivahdetta, kun monethan sanoo sitä, että sit kun kalja menee 4,7 tai varsinkin 5 tai jopa 5,5% yläpuolelle, niin ei niitä voi enää juoda, kun ne on niin pahan makuisia. Ja sit varsinkin tällainen 10%, niin ne on niin pahan makuisia alkoholin tähden, että niitä ei vaan voi juoda. Niin se on kyllä niin kakkapuhetta, kun voi olla tietysti varmaan jossain laagerissa menee näin, mutta tässä ei voi ollenkaan huomata alkoholin makua. Totta kai tää on vahvaa sellaista niin kuin... No ei tää itse asiassa, niin nyt jos ihan sokkona maistaa, otappa tuosta ja... No okei. Okay. Paljon sinun prosentti? No minä sanoisin, että tunnistan kyllä, että se on tummaa, se on tunnistan porteriksi. Niin voisin arvata, että siinä voi olla ihan hyvin, mutta maun puolesti puhtaasti, niin heittäisin, että se voi olla vaikka 5-6%. Ei tässä sitä huomaa mitenkään. Ihan mielettömän hienosti ja hyvin tehty. Tosi, tosi tasapainoinen ja äärimmäisen puhdas, hyvä perusportteri. Tai perus, en tiedä. Perusportterit on itse asiassa saattaa olla aika
tymäkkö. Ja niissä on ehkä sellaista alkoholivivahdetta ja semmoista katkeroa vähän ylenpalttisesti, mutta tää on ihan vielä järjettömän helppo ja hyvä juotava. Jälkimaku on myös hyvin pehmeä, äärimmäisen miellyttävä, suhteellisen pitkä ja siitä jää suuhun hieno tunnelma. Ei ärsytä, ei ole vahva, ei ole väkevä. Pitkähkö jälkimaku on mun mielestä, minä tykkään siitä, se on mun mielestä kiva sen takia, just kun, jos se on hyvä. Siinäkään ei ole katkerovivahdetta. Olihan se pakko tulla tänne pihalle syysilmaan tätä maistamaan. Täytyy mennä takaisin tuohon sisälle arvioimaan tämä loppu. Jos tykkäät synkemmistä, paahteisemmista aromeista, jos sulla menee musta kahvi, mutta kaljahenkilönä oot laagerhenkilöitä ja sitten just nämä vahvemmat ei mene, niin kokeile rohkeasti tällaista. Tämä ei ole missään tapauksessa niin vahvan makuinen, ettei tämä ärsytä varmaan ketään. Tämä on hyvin pehmeä. Paahteinen, vähän kahvinen. Tässä ei ole suklaavivahteet mun mielestä. Pieni salmiakki, mutta sekään ei ole semmoinen ärtsy. Siis järjettömän kova kalja. 8,9 10. Ihan mieletön. Kiva, kun kattelit tämän oluttestiä. Nähdään taas joskus. Moi.